Sieltä tuli. Lueks sä? Kynä. Mutta mikä kynä? Ben 10. Samppa? Mikä kynä? Ben 10. Ben 10, onko kiva? Sun oma Ben 10 kynä, sen saa kaulaan tosta narulla. Oho. Mitä? Jos sen avaa sen narun. Mitäs Timppa, laita kaulaan se. Sano mummille kiitos. Kiitos. Sano hei hei. Hei hei. Ja mitäs Samppa sanoo mummille? Hei hei. Sanoitko sä kiitos? Kiitos. Sano mä rakastan sua mummi. Sano heippa mummi. Heippa mummi. Nyt on kauhean tarkkaa avata narut. No niin, äiti auttaa. Heippa. Oho, nyt sais. Laita kaulaa. Sampan ihan lempihahmo on Ben 10. Kyllä mummi tiesi. Miten se tiesi? Miten mummi tiesi? Onko hieno? On kyllä niin tärkeä. Sillä voi kokeilla. Älä vaan seinään piirrä. Pitää hakea paperia. Mä tuun auttaa.